Namaste, hyvää päivää. Tervetuloa joogahetken pariin. Tällä kertaa me tehdään happy hips, eli semmoinen onnellinen lantio lonkat harjoitus. Eli avataan jalkoja, avataan lantiota. Ja pidemmittä puheitta lähdetään lapsen asennosta liikkeelle. Eli ota polvet alle. Ja tällä kertaa tuo lapsen asento leveäksi, eli tuo isovarpaat yhteen, käännä polvia hieman ulos, siirrä painoa taaksepäin. Ja jos otsa yltää lattiaan, tuo sinne lattiaan. Ota muutamat hengitykset ensin kaikessa rauhassa täällä. Hyvä, tuu sitten konttausasentoon. Siirrä polvet suunnilleen sinne lantio alle. Siirrä kämmenet olkapäiden alle. Ota muutama kierros kissalehmää, niin saadaan selkärankakin hieman notkeaksi. Eli pyöristä ulos hengityksellä, notkista sisään hengityksellä. Muutama kerta täältä. Hyvä, jää hyvään neutraaliin asentoon. Pidä pikkusen vatsaa aktivoituna, eli vähän olet nostanut vatsaa kohti selkää ja työnnä kämmenillä lattiaa pois. Nyt sä voisit tuoda oikean polven keskelle mattoa ja lähde vasenta polvea pyörittämään. Tätä lantiotahan me pyöritetään, mutta se polvi liikkuu. Piirrä ympyrää polvella. Ja vaihda suuntaa. Ja jos haluat, niin kerran vielä pyöräytä etukautta. Ja tuo sitten toisen viereen. Hyvä, vaihdetaan toisinpäin. Eli tässä on helpompi luultavasti lähteä niin, että sä siirrät tosissaan vasemman polven sinne maton keskelle. Ja oikean jalan vuoro. Pyöritä ympyrää täällä. Ja vaihda suuntaa. Hyvä. Kerran vielä ehkä etukautta taakse. Otetaan polviseisonta seuraavaksi. Ja astutaan täältä toinen jalka eteen. Low lunge asento, polvet, kantapäät, about päällekkäin. Ja sä voit ensin vähän hakea vaan sitä asentoa silleen, että vähän joustaa täältä. Tunne takajalan etuosassa. Semmoinen kiva jouston tunne, venytyksen tunne. Hyvä. Sitten nostetaan kädet ylös ja annetaan olkapäiden pudota alas. Ihan muutama hengitys täällä. Hengitä sisään vielä. Ja ulos hengityksellä tuo kädet alas. Tuo kädet lattiaan. Ja sisähengityksellä lähde ojentaa etujalkaa. Sulla saa varpaat nousta ylös, ehkä pelkästään kantapää jää lattiaan. Ulos hengitys, siirrä painoa eteen. Sisähengitys taakse. Ja ulos hengitys eteen. Ja kerran vielä. Hyvä, jää sitten tänne eteen. Nosta etujalan puoleinen käsi kohti kattoa. Kenties nostat myös polven irti lattiasta. Pidä täällä 5 ja 4, 3, 2, 1. Hengitä sisään. Ulos hengitys palauttaa. Vaihdetaan jalat toisinpäin. Eli polvet vierekkäin, sieltä astutaan jalka eteen. Ja hama huivi vähän tahtoo olla tiellä täällä, mutta ihan ensin niin voit vähän pitää käsiä vaikka lantiolla ja vähän joustaa. Etujalan osalta me halutaan, että kantapää polvi on about linjassa. Hyvä. Nosta sisähengityksellä sitten kädet ylös. Anna olkapäiden pudota alas. Muutama hengitys täällä.
Hengitä sisään. Ja tuo uloshengityksellä kädet alas. Ja tarvitko olla vaikka sormenpäät siellä lattiassa. Sisäänhengitys, ojenna jalka. Ja tosissaan mulla on pelkästään kantapää täällä lattiassa. Uloshengitys koukista. Sisäänhengitys ojentaa ja uloshengitys koukistaa. Ja jää sitten eteen. Me kierretään etujalan puoleinen käsi kohti kattoa ja jos haluat, sä voit irrottaa taiman polven maasta. Pidä täällä 5 ja 4, 3, 2, 1. Hengitä sisään. Tuo uloshengityksellä käsi alas, polvi alas. Piirrä polvet vierekkäin. Hyvä. Ja nyt me lähdetään täältä liuuttamaan itseämme kohti joutsen asentoa. Eli sä voit liuuttaa oikeata polvea eteenpäin ja ojentaa vasenta jalkaa taaksepäin. Eli nyt olisi etujalan osalta kenties kantapää on suunnilleen tämän taaemman jalan lantiota vasten. Jos tämä asento tuntuu susta hankalalta, niin sä voit aivan hyvin istua tähän tyyliin peuraversiossa. Haetaan tuntumaan etujalan pakaraa. Muutama hengitys täällä. Hyvä. Sitten sä voit lähteä koukistamaan sitä taaempaa jalkaa. Siirtää polvet vierekkäin. Vaihdetaan toisinpäin. Liuuta vasenta jalkaa eteen, suorista oikeata jalkaa taakse. Tai vaihtoehtoisesti käy istumaan niin, että sulla on täältä pakara lattiassa. Hyvä, tuo vähän polveelta takapolvea lattiaa kohti, liuuta etujalka sinne rinnalle ja käännyt täältä istumaan. Nyt kun pääset istumaan, ravistele hieman jalkoja. Otetaan vielä vähän takareisiin tuntumaa, lantion tuntumaa. Ja avataan nyt jalat ja jollain lailla ristitään kädet yhteen. Esimerkiksi niin, että sulla on nyrkki ja sitten toinen käsi siinä päällä. Ja lähdetään ikään kuin puuroa keittelemään. Uloshengitys eteen, sisäänhengitys suoristaa. Uloshengitys eteen, sisäänhengitys suoristaa. Vaihda suuntaa. Hyvä. Ja suorista selkä, tuo jalat lähemmäksi, ravistele hieman. Tuo sitten jalkapohjat vielä vastakkain perhosasentoon. Nyt jos susta tuntuisi hyvältä lähteä täältä heiluttelemaan polvia, tai niin kuin perhosen siivet lepattaa, niin sä voit tehdä niin. Jos ei se tunnu hyvältä, sä voit vähän nostaa täältä manuaalisesti jalkoja. Vähän availlaan vielä, petristetään lantiota loppuu, nivusia sisäreisiä. Jätä sitten tämä liike pois ja eteen taivuta vielä. Hyvä. Suorista selkä. Auta jalat suoraksi. Ravistele jalat ylös alas ja sivulta toiselle. Ja ota sitten vielä mukava istuma-asento.
kenties ristiistunta tai sitten joku ihan muu, missä saat selä ojennettua pitkäksi. Hengitä sisään, nosta kädet sivukautta ylös. Hengitä ulos, laske kädet alas. Sisähengitys nostaa, uloshengitys laskee. Kerran vielä. Ja jätä kämmenet sydänkeskukselle. Kiitos, kun olit jakamassa tätä harjoitusta kanssani. Toivottavasti on lantiossa sellainen vetreä olo. Onnelliset lonkat siellä. Hyvää päivän jatkoa sulle.